Moikka kaikilla, Lamppumies täällä. Tervetuloa uuden videon pariin. Olen saapunut tänne Paattisille. Olen tuolla aika usein käymässä. Tällainen paikka. Tosi kiva paikka. Ja tänään vietän sitten täällä iltapäivän. Sisällä Asenne ry:n tiloissa Turussa. Kerrankin ulkona paistaa aurinko. Viime aikoina on ollut tosi paljon pilvistä. Vähän pientä siivousta ennen kuin meille tulee tänne vieras. Siinä on Asenteen koira Kyösti. Tulossa tänne. Onko Intermaijamin messinväki? Onko Intermaijamin paita messinväki? Monesko presidentti? Eikö? Kenenkä takia? Beckham. Mä en sure. Ei sentään Jordi Alba. Tuolla. Onko se on hiiriloukku? Joo, se on tuolla Roskis. Joo. Koko Barcelona. Se on koko Barcelona. Näin. Ja on se 3. Niin 3. Eli kaikki. Kaikki. Sköbe. Tässä on Asenteen tällainen talli. Joo. Täällä voi sitten huoltaja rassata omia menopelejään. Sieltä se tulee. Sinne kattoo. Moro. Moi. Miten menee? Hyvin menee. Täälläkö on mopopaja? Joo, Noniin, mihin päin tänne mennään? tänne vaan. Tänne. Moro. Herra Jumala, täällähän on nuorisoa. Miksi et oo koulussa? Hyvin. Miksi et oo koulussa? Hyvin. Me lähtiin koulusta verkkarille. Ai. Moro. No, tää on nuoremesta. Oliko se tallissa? Ei, mä oon vielä ehtinyt mihinkään. Mä oon kahta porssalaista kestänyt tunnin tossa autossa, niin mä sanon, että tää kutu porssalaisille. Veikko kertoo. Ostitko sä tän niille? Niin, no me oltiin ensin tuolla salella. Meillä oli yhteiskäyttötila siellä, missä oltiin. Ja se oli vähän semmoinen kliininen, se oli meidän osuus. Salella, siis jossain kaupassa? Joo, osuuspankin vanha kokoustila, missä me oltiin ja ruvettiin tutustumaan näihin tyyppeihin siellä. Ja sitten Veikka tuli sanomaan just, että meidän isällä on idea. Ja tultiin katsoa tätä, niitä oli perikunnan omistuksessa. Niin me vuokrattiin tuo iso talli, mikä tuossa pihalla on, ja saatiin kaupan päälle tää. Ja pihasauna. Siis oikeesti? Juu. Se isällä se on idea ja sitten se sanoo, niin ihan timanttina. Me ettiin sitkas tosta Pattisalasta. Niin, ei ollut vai? Me etsimään. Mikä kauppa se on? Sale? Se oli. No niin, lähdetään etsiä. Kuka tulee videolle etsimään? Mennään. No niin, mennään kaikkien kanssa etsiä. Voidaan kuvaa video. No niin, käydään katsomassa löytyy. On varmasti. Kumpi on tunnettu? Nyt pitää vastata sillä niin kuin todella neutraalisti. Eli ilman mitään ennakkoasetelmia tai mitään. Eikö niin? Kumpi on tunnetumpi? Radio Robio vai Räppaija? Radio Rodeo. Mikä?
Tämä Brody koittaa kadottaa. Ei se ole tunnetumpi. Ei ole. Fösti. Tätä mun mieleen. Se voi hajotaan. Että mä en ikinä ainoa tallissa voi olla. Laajoiksi lahjoittaa tänne nyt ilman lämpöpumpulle. Sitten kun täällä alkaa seinät vähän kuivaa, niin sitten alkaa maalailee ja sitten kaikkea ihan niin paljon. On ollut hyvä. Tätä muutama vuosi. Joo. Ei täällä niinku mitä on tapahtunut, täällä on vaan säilynyt. Täällähän kertaa. Sitä joku nuorella tehnyt maalaa grafiikista. Paattinen, on sun käynyt ikinä Paattisella, kommentoi alas. Jos sä oot Paattiselta, niin kommentoi alas tai lähetetään video sellaiselle jotain Paattisella. Lähetetään video sellaiselle jotain Paattisella. Lähetä tää video jollekin jotain Paattisella. Mitähän se kauppa ihmettelee? Kauhean laulua. Ei se ole maistaa. Tätä maistaa täällä. Kuka on maistaa? Näin moni on maistaa. Se 3 pussia leipää lähdetään maistaa sitkasta. Nyt ostaa 3 pussia sitkasta ja lähdetään Paattisten nuorten kanssa maistaa sitkasta. Me sanotaan, että ei ikinä maistanut tätä näin. Onko näin? Käykää syödä se sitkasta. Käykää syömässä sitkasta. Tivalta. Jouluruokailua. No niin, kertokaa mitä tää teet. Käydä katso talle. Ei me käy. Käydään me sitten. Joo, tää voisi laittaa mopoja. Täällä on tämmönen mopotalli, mihin voi nuorettua laittaa niitä mopoja. Täältä löytyy apikkaa ja joku niikkirossi. Ja vähän takkia mut täällä löytyy tällainen, täällä on laitella omia mopoja. Täällä on yhteinen projekti. Ei, siitä on menossa. Tuot vanhalle. Sellainen on yhteistä. Täällä on siis tämmönen niinku nuorisotila tyylinen omakotitalo. Täällä on meiheniä ja meiheniä. Hirveän ajakskeita. Niin kuin näkyy, niin kenkiä on aika paljon, nuoria löytyy jonkin verran. Tulla katsoa paljon syökkää. Älä vaan katsoa. Mä jään kiinni. Laittaa mihin vaan. Voin laittaa mihin vaan. Seuraavan kerran mä jään derpillä. Moikka! Mäkin ajoin derpillä, niin kyllä sunkin täytyy. Meni täytyy tulla. Somerolta tuli. Tulitko Somerolta? Laitko sen tuohon ryhmään? Se kaikki myös teki onko tuplaa. 2 västi. Siis onko se toi Breakmani vai? Ei. No sillä se tekee just. Breakmani teki sen. Sinne meni rap-faija. Oli kyllä tosi kivaa. Nyt mennään pitämään hauskaa.
Oli kyllä tosi hauska päivä. Haen täältä vielä yhden jutun täältä tallissa ja sitten lähden takaisin kotiin. Tällaisen haen. Vanha kunnon loisteputki. Tämä video alkaa olla tässä. Oli tosi kiva päivä tänään. Ja me näemme sitten ensi videossa. Kiitos kun katsoit tämän videon.